Siellä on tuommoinen kevätpäivä nyt. Ja tuli lunta pikkusen aamusta ja muutama asteen pakkasen puolelle. Eilen illalla pöllöt huhuili tuolla aika kovasti, niin ajattelin, että tehdäänpä tänään pöllönpönttö. Tossa olisi kyllä vitosen lautaa. Pitäisiköhän meidän siitä tehdä? Tuleeko siitä liian hieno? Siihen välttäis ehkä se vanhempikin lauta. Tai jäänpä hakee sit. Sieltähän ne jääkimpaleiden alta löytyi halkopinojen päälle pellit ja pöllönpönttöön laudat. Tehdään vähän rakennusrimaa. No, koitahan nyt käydä. Mennään tässä rimaa. Tämmönen siitä sitten tuli, ei kun huopa päälle. Viiä tuonne kuuseensa.